syntyi 1706 ja kuoli vuonna 1769. Ja hän on rukoilevaisuuden merkittävimpiä johtajia ja samalla herätysliikkeen merkittävin pappisjohtaja. Ja kotonaan hän oli saanut perinnöksi hurskaan kasvatuksen. Hänen isänsä Simon Agrenius oli Someron pitäjän apulainen ja toimi Somerniemen kappeliseurakunnan kappalaisena. Tärkein työkausi alkoi vuodesta 1753, jolloin hänet valittiin nousiaisten kirkkoherraksi. Kalannista vuonna 1756 liikkeelle lähtenyt kansan herätys saapui myös Agreniuksen seurakuntaan nousiaisiin. Heti alusta asti Agrenius suhtautui seurakunnassa vaikuttavia uuteen herätykseen myönteisesti. Hän ei jäänyt sivusta ja katsojaksi, vaan liittyi herännäisiin. Hän alkoi järjestää lauluseuroja nousiaisten kirkon asehuoneessa sunnuntai-iltapäivisin. Näissä seuroissa laulettiin, luettiin raamattua, pidettiin rukouksia. Jo silloin siis muotoutui rukoilevainen seurakunta, käytäntö, joka yhäkin jatkuu rukoilevaisuusseuduilla.